hyökkäyksen koordinaattori NFL:ään asti puro teollaan. Mut nyt täytyy aivan vapaana tämän heiton jälkeen Janne Särkänä ja ottelun ensimmäiset pisteet. Aaron Beedillä on kylmäpäisyyttä odottaa, että kuvio sanoo bling ja valmistuu pallo perään ja Crocodile siirtyy 0-6 johto. Maalintekijänä Janne Särkälä. Sääntöjen mukaisesti. Seuraava aloituspotku nyt Crocodilesin toimesta lähtee ilmaan. Bell ottaa pallon alas 11 jari linjalla ja lähtee etsimään tilaa juosta. Ja löytääkin tilaa nyt laittaa pitkin. Nyt tulee Greenfield tämän kuvaruudun etualalle linjan päätyyn. Urjansson nyt linja tarjoaa ajan. Sieltä lähtee pitkä heitto kohti Bryce Nanalia. Ja Nanali ottaa pallon kiinni ja kurottaako maaliin. Ei aivan, vaan sinne jäädään nyt aivan maalialueen. Ja, mutta heti kun Urjassonilla on aikaa, heti kun hän löytää Nallanin yksi vastaan yksi tilanteessa, tulos on tämänmoinen. Nyt hyökkäyksille annetaan apua. Greenfield menee siihen wingbackin paikalle ja niin sanotusti chippaa Akan hyviä tekoja. Nyt tuodaan sitten hyökkäyksen linjamiehen urakalla kentälle ja lopulta se on Greenfield, joka maalin tekee. Roosters kaventaa nopeasti. Viime viikolla jo maalilla herkutellut kypärätempo kitenyt Ethan Greenfieldman. www.waterliiga.fi-sivuston mukaan Roostersin voittoon uskoi vähän yli 49% ja Crocodilesin voitto on hieman alle 49%. Muutama oli huomioon vaikkamaan tämän tasan. Missä on Crocodilesin numero 1? Urjansson keskelle kenttää. Sieltä on tulossa kovaa vauhtia. Aatu Tuokko vastaa, mutta Tuokko linjalla. Eli parilla hyvällä pelillä Roosters on ottanut 50 jaardia kenttää haltuunsa. Ja viekö seuraavalla pitkällä pelillä pallon maaliin? Johannes Jaujainen nostaa kotijoukkueen johtoon. Nanali Greenfield ja Kauhiainen ja 75 jaardia kenttää haltuun. Ja kuudella pisteellä myös tulostaulua kaunistaen. Roosters johtaa 13-7. Mihin Powellille siinä pallo ojennetaan ja Jääskeläinen rikkuu tämän pelin. Jari-Antti Jääskeläinen ja onhan erinomainen peli. Ei ehdi Arabiin repäisemään palloa takaisin itselle. Mäkimaaluksen jalalla 3 pistettä lisää. Sieltä lähtee potku. Voima on hyvä ja suunta. Sekin on hyvä, joten Eetu Mäkimaunus kaventaa tässä vaiheessa lukemiksi 14-10. Näin seuraavaan heittoon. Aaron Beed heittää, Rainio kääntää hyvällä ajoituksella. Ja senkin jälkeen sivureista olos, nimittäin nyt on 10. Etään, ja nyt Aaron Beed odottaa ja odottaa sen jälkeen. Heittää ja onhan Rainiolta taikurikoppi tämän jälkeen. Arabiin ikään kuin riuhtaisee siihen suuntaan, mutta niin vain sinne blokkivoimaan tuomassa Powell. Pallo heti ensimmäisellä yrityksellä. Powell, saako sieltä vielä blokkeja ja kaatuu, kun kasa maaliin? Kyllä kaatuu! Crocodile siilla pisteellä johtoon 14-16. Powellhan se maalin lopulta tekee. Ja saa sinne kyllä tuon ratkaisevan. On tuolla ikään kuin safetyen paikalla auttamassa. Urjansson pudottautuu heittoon, odottaa ja odottaa. Ja sen jälkeen lataa korkean heiton keskelle kenttää. Redick tulee vastaan, joten siihen tämä ensimmäinen puoliaika päättyy. Ensimmäinen yritys jälleen ja jälleen Greenfieldin. Ja nyt kuja aukeaa Greenfieldiltä. Upea juoksu, jalat käyvät edelleen. Ja Ethan Greenfield! Ville Valasti on siis isempänä laitahyökkäjänä ja he juoksee. Taitaa olla inside zone tai duo toi peli, mitenkä hän menee. Kertaa 42 eri linjalle pallo. Mäkimaunus. Potku jää kuitenkin blokkaajiin ja sen jälkeen se jää kimpoilemaan. Tuokko saa lopulta työnnettyä pallon sivurajasta ulos, mutta Rooster saa erittäin hyvän kenttää. Paitsi numeron puolesta ei saa palloa vaan kiinni ottaa. Juoksupeli keskelle oli tämä ja pallo sieltä irtoaa ja se irtoaa myöskin uudelleen sen jälkeen. Crocodiles juhlii pallon riistoa. Lamminsalo Aaltonen keskustelee. Lamminsalo näyttää pallon Crocodilesin. Ottelun ensimmäinen pallon riisto ja pallon menetys nähdään, kun kolmas neljännes on vanhentunut. Toinen yritys.
Heitto tällä kertaa keskemmälle kenttää, nyt Joel Särkelä ottaa pallon kiinni ja etenee myöskin kiinniottossa jälkeen. Toinen yritys 9 jaardia matkalla, uusi Redick vaihtaa puolta ja Redickille pallo myöskin heitetään. Blokit tekevät hienon tilan Redickin ympärille ja kun 16 saa pallon, niin silloin maisema vaihtuu. Lähtee vielä haastamaan Julian Melliä hakemaan Krokodaisenästä touchdownia tämän jälkeen. Sinne lähtee Mäkimaunuksen potku. Ja kädet nousevat pystyyn. Eetu Mäkimaunus onnistuu jälleen linjalla. Nopea hämäys siihen. Tai ja sen jälkeen pallo kuin ihmeen kaupalla jää. Supereella. Jossa. Katsotaan ensin tämä yritys. Greenfield saa heittoa pallon. Saa vauhdin alleen ja lähes turkoon pudottaa maaliin asti. Lopulta yhden jaarin linjalle tuo yritys pysä. Sitten lisää palloa Greenfieldille. Hän ei päästä kiinni, mutta Greenfield iskee pallon ja Roosters johtoo nyt 27-20. Jälleen kontaktin läpi. Nolla puskee maaliin Greenfieldille. Seuraavakin maalisuoritus. 10 jaardia. Urjansson heittää sinne saumaan, jossa Bryce Nanali ottaa pallon kiinni. Ja Roosters etenee kuin eteneekin uusiin yrityksiin asti. Sitten Greenfield keskeltä ja Greenfield pujottelee suoraan uusiin yrityksiin asunteja ja pois ja pyrkiä kolmella pisteellä sitten viimeistellä. Mutta mitä vielä? Heitetään pallo maaliin! Williamson heittää Tarmo Pitkänen. Koppaa pallon Kitkäsen kiinniotolla. Roosters siirtyy. Tässä vaiheessa voidaan todeta Crocodiles edennyt uusiin yrityksiin. Tälläkin kertaa R&Bin omalla juoksulla sieltä seuraavaan heittoon ja jälleen tämä kaksikko toimii tällä hetkellä. Red Zone on siellä pian jo Krokodassin jalkojen alla ja jälleen sama suunta. Werneri Rainio kurottaa pallon maaliin ja Krokodais kaventaa nyt lukemiksi 35-26. Pelaamaan 2 lisäpiste yritystä. Yksi ottelun ratkaisu hetkistä on tämä tässä. R&B pyörättää sen jälkeen, heittää kohti Redickia maalialueelle. Redick molemmat jalat sisäpuolella. 2 Seinäjoki Crocodiles ja lukemat ovat 35-28. Ja aikaa on vielä lähes 1.5 minuuttia jälkeen. Siitähän nyt on kyse. Mäkimaunus potkaisee semmoisen pomppivan pallon vierimään sinne. Ja kuka se poimii? Ilmeisesti se päätyy Krokodaisin haltuun. Kyllä vain. Pallo on mennyt eteenpäin 11 jaaria. Ja Krokodais pelaajista Joel Särkelä. Täis yleisö punaisine paitoine ja lippiksine. Ryhtyy nyt pitämään meteliä. R&B saa kovan iskun. Eli laidasta ja se päätyy lopulta. Ville Valasti käsiin ja Valasti vie pallon malliin ja ottelu, se ratkeaa tähän. Se ratkeaa erikoisella tavalla lopullisesti. Nyt en nähnyt pelaajaa, joka sen blitzin teki. Oliko Kattanen, Ronilainen, mikä kutsu puolustuksen koordinaattori Michael Moorilta. Ville Valasti ei tehnyt maalia Tainedina, mutta tekee sen puolustuksen linjamiehenä. Vasta puolen kentän tuntumassa R&B. Nyt on enemmän aikaa. Jääskeläinen tulee sieltä, kunhan sieltä lähtee heitto. Ja komea heitto onkin Redick. Ja vielä pari jaaria sen jäälle. Ja Redick kyllä myy siinä, mutta 27 jaarin linjalta seuraava yritys käyntiin. Punapaidat lähestyvät R&Btä, joka jälleen karkaa puolustajasta irti. Nyt tulee Barrett. Sieltä vastainen pallo heitetään maalialueelle, jossa se otetaan kiinni. Ovatko jalat sisäpuolella? Ja merkkiä, että mitä mieltä siellä muut ovat. Keskustelu ja maalihan sieltä syntyy. Christian R&B on kyllä tämän ottelun toisella puolella näissä rullauksissa heittänyt. Ja se on Powell! Asia, että Helsinki Roosters tämän ottelun voittaa ja samalla nousee sarja kärkeen, kun